Kiitos Jumalalle tänä päivänä, kun ollaan Herran kasvojen eteen tultu ja hänen sanansa ääreen, niin me voimme yhtyä tuollaiseen lauluun. Minun sydämeni on laulannut sitä tuossa hiljaa koko ajan, että hyvä on, että yhdessä voimme tuoda kiitoksen Herrallemme. Totisesti Herra on ollut hyvä. Hän on nostanut, kantanut ja pelastanut tähän päivään asti ja se on ainoastaan sen tulos, että Herra on auttanut, niin ollaan tässä tänä päivänä. Minä ainakin olen niin paljon heikko vaeltaja, että jos Herra ei nosta ja kanna ja pelasta, niin kyllä se matkanteko lyhyeksi jää. Mutta kiitos hänen uskollisuutensa. Ja kun tämä aikakausi loppumassa on, niin mitä tulossa on, niin se on jotakin aivan käsittämätöntä. Kyllähän Raamattu siitä paljon puhuu. Antikristilliset ajat tulevat ja ahdistukset ja vihan ajat ja kaikki. Mutta se on yksi, joka pidättää, niin kuin sanotaan toisen tessalonikalaiskirjan toisessa luvussa, että yksi on, joka pidättää ja se on seurakunta, joka pidättää. Että pahan vallat eivät pääse ihan tulemaan silmille. Jumala valvoo seurakuntansa lähdön loppuun asti, mutta vähän aikaa vielä jäljellä, sitä aikaa, jolloin saamme olla vielä täällä ja taistella Jumalan taisteluja. Ja morsion on siitä merkillinen morsiusseurakunta, että se on morsiusseurakunta, kun morsianta ajatellaan, niin miten hauras, miten heikko, miten valkeat vaatteet ja puhtaat vaatteet ja kuitenkin olisi taisteltava. Mutta se on sitä Jumalan sanan salaisuutta. Me vain uskomme sen, että näin on ja niin saamme matkaa tehdä koko ajan. Mulla on voimakkaasti tänä iltana mielellä vaunut, erilaisia vaunuja, millä matkaa tehdään. Tämä on ilmoitettu tätä kokousta, mustat ja valkeat vaunut pohjoisessa maassa. Mutta ennen kuin menee niihin, niin katsellaan joitakin asioita tässä, mitä Raamattu sanoo. Täällä sanotaan Jesajan kirjan 5. luvussa jakeessa 18 tällä tavalla. Voi niitä, jotka vetävät perässänsä rangaistusta turhuuden köysillä, synnin palkkaa kuin vaunujen valjailla. Kyllä mun täytyy omasta elämästäkin sanoa, että tätähän se oli ennen kuin Jeesus pelasti. Nyt sen on Raamatusta nähnyt, että noina Jeesusta tuntemattomina vuosina, vaikka olin kuullut Jeesuksesta, mutta en ollut oppinut häntä tuntemaan, koska en ollut hänen seuraansa mennyt. Vedin koko aika synnin palkkaa vaunujen valjailla ja se on jotakin järkyttävää, kun ajatellaan tällaista asiaa. Ihminen ei tule ajatelleeksi ollenkaan sitä, minkälainen kahle on. Kahle syntiin ja kaikki päivän vaellukset ja tekemiset ja elämä yhteensä, se keskittyy tuohon tietämättäkin monta kertaa, että iskoo perässään synnin palkkaa, joka on kuolema, kaikkein pahimmillaan iankaikkinen kuolema, toinen kuolema, joka aiheuttaa iankaikkisen kuoleman, niin kuin Raamattu meille ilmoittaa. Eli kun ajatellaan tuota, että vetää perässään synnin palkkaa, niin Raamattu sanoo tällä tavalla, että älä ole kovin jumalaton, että kuolisi ennen aikaasi. Ja nyt jos otamme esimerkin tällaisesta asiasta, kuin mäkin olen monta kertaa omalla autollani vetänyt peräkärriä. Ja jos me peräkärriin lastataan liian suuri kuorma, ja jos se on vielä joko liian paljon aisapaino, niin silloin etupyörät tahtovat nousta ilmaan. Jos se on takapainokuormat, niin sitten nousee takapyörät ilmaan ja aina on erittäin vaarallinen tilanne tuollaisessa hetkessä. Ja niin on myös juuri tässä synnin kuormassa. Kun kertyy ja kertyy, niin eräänä päivänä sitä on liikaa ja sitten käy huonosti. Mutta me olemme tehneet itse kukin matkaa omassa elämässämme, omissa vaunuissamme tämän elämän aikana. Ja miten moni ihminen, niin paljon kuin ihmisiä on maan päällä tänä päivänä, niin jokainen tekee matkaa sillä tavalla, kun Raamattu antaa esikuvana sellaisen asian,
apostolien tekojen 8. luvussa jakeet 26-31. Etiopian kuningattaren Kandaken hoviherra, aarteiston hoitaja, voisi ajatella tänä päivänä valtiovarainministeri, tekee matkaa niin kuin tänä päivänä ajatellen mustalla autollaan tai tällaisissa. Me köyhät omilla rattaillamme teemme matkaa omalla tavallamme itse kukin, mutta on joku yhtäläisyys kaikessa tässä matkan tekemisessä. Ja se on se, että me menemme ilman Jeesusta, me menemme ihan vikaan suuntaan kokonaan. Se tulisi nähdä. Sen tähden Raamattu kehoittaakin, että tehdä parannus ja kääntyä syntiteiltä myöskin pois. Ilman Jeesusta ihminen on matkalla kadotukseen. Ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin tuo päämäärä. Kaksi päämäärää. Taivas tai kadotus. Ihmisen valittavaksi. Mutta ihminen on niin kelvoton itsessään ja sokea ja pimentynyt ymmärrykseltään, niin kuin Raamattu sanoo, että ei tule ajatelleeksi ollenkaan silloin, kun kaikki on hyvin ulkonaisesti ajatellen. Me menee vain päivä kerrallaan ja kaikki tuntuu olevan hyvin. Mutta jos ei tee ollenkaan valintaa muuta kulkunsa suuntaan, niin on varma kadotus. Sen tähden hoviherrallekin lähetettiin tällainen henkilö, joka kyseli, ymmärrätkö mitä luet ja mihin olet matkalla. Tänäkin päivänä me ollaan uskovina Jumalan lapsina, me ollaan tällä matkalla, mutta me olemme taivasta kohti menossa sen tähden, että elämä on annettu Jeesukselle. Kiitos Jumalalle. Ja me kehoitamme kanssa matkaajamme tarkistamaan kulkumme suunnan, ajattelemaan mikä meidän loppumme on ja mikä meidän päiviemme mitta on, niin kuin psalminkirjoittaja meitä kehoittaa tällä tavalla. Psalmissa 104:3 sanotaan Jumalasta, että hän tekee pilvet vaunuikseen. On monenlaisia vaunuja. Elia lähti tästä ajasta tulisilla vaunuilla ja kaikkea tällaista Raamatun rikkautta on olemassa. Vuosia taaksepäin, en muista minkä verran, mä olin erässä kaupungissa työväen talolla puhumassa kokouksessa. Yhtenä iltana, kun oli koko sarjasta kysymys, niin yhtenä iltana kävi sillä tavalla, että kun menin tuohon saliin, niin mä näin pilven sen siinä salissa yläosassa. Se oli ihan katosta alkaen ja noin metrin seinistä joka puolelta se pilvi oli ympäri, mutta se oli laskeutunut sen yleisön ylle, mikä siihen saliin tuli sinä iltana. Mä myöhemmin kysyin sitten kokouksen järjestäjiltä, että huomasivatko he mitään tai aistivatko he mitään tuollaista, niin he sanoivat, että ei nähneet mitään, mutta he aistivat jotakin erikoista. Se on aina, kun Jumala jotakin tekee, pilvensä antaa laskeutua tai tällä tavalla tekee pilvet vaunuiksi, niin kuin Raamattu sanoo, niin siinä on jotakin sellaista, jonka se henki meissä, joka kaipaa yhteyttä elävään Jumalaan, niin se aistii, vaikka aina ymmärrä, mistä on kysymys. Mulla on tällaisia merkillisiä kokemuksia menneinä vuosikymmenien ajalta, kun olen evankeliumia yrittänyt julistaa. Ei tässäkään tuossa työväentalon kokouksessa sen kummempaa tapahtunut, minun tietääkseni. Se pilvi jostain syystä näytettiin minulle. Sitten olin myöhempinä vuosina vanhassa Neuvostoliitossa. Kotikokousta pidettiin siellä ja siellä oli jälkikokous käynnissä ja ihmisiä tuli esille jonossa siellä ja oli tupaa täynnä ihmisiä. Niin siellä kävi sillä tavalla, että eräs ihminen tulee venäläisiä esille ja siinähän sitten puhuu, tulkki tulkkaa ja tulkki kääntää
puheen, mutta mä ihmettelen, että mitä tämä tällainen on. Minä kuulen tuon venäläisen puhuvan suomea ja tulkin tämän asian toistaa suomeksi. Mä myöhemmin kysyin sitten kokouksen järjestäjiltä, että miksi sen esille tulleen ihmisen asiat tulkattiin, kun hän puhui suomea. Mulle sanoi, että ei se puhunut suomea yhtään, täyttä venäjää kaikki. No se jäi minulle arvoitukseksi, miksi tällainen tapahtui. Mutta nyt tänä päivänä mä ymmärrän, muitakin tällaisia erikoisia on tapahtunut matkalla ja nyt tajuan sen tänä päivänä, että se on tätä aikaa varten ja sitä aikaa varten, mikä on edessä päin, kun me Herran sotia taistelemme ja evankeliumia julistamme. Niillä on joku tarkoitus tähän aikaan, mihin me olemme tänä päivänä tulleet. Nyt me eletään tänä päivänä sellaista aikaa, että Jesajan kirja 60 alusta, kun sanotaan, että pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta Jumalan kansan yllä näkyy hänen kirkkautensa. Tuolla vapaasti sanottuna tuolla tavalla sanotaan tuossa Jesajan kirjan kohdassa. Tämä on niin totta tänä päivänä, että me voimme vain todeta, että näin on. Pimeys on laskeutunut meidän kansamme ylle totisesti. Sanoissaan viisaita olevansa, he ovat tyhmiksi tulleet. Tämä koetaan todeksi hyvin voimakkaasti monien ihmisten kohdalla, jotka vastuuta kantavat ja vaivaa näkevät tämän kansan hyväksi. Ja jos Jumala ei pääse asioita muuttamaan ja työtahtonsa toteuttamaan, niin ei tässä hyvin käy. Mutta minun sydämeni iloitsee siitä, että Jumalan kansan yllä näkyy hänen kirkkautensa. Jumalan kirkkaus näkyy niiden ihmisten yllä, joita ei minä en pidetä, vaan joille nauretaan selän takana. Vähän yksinkertaisia, vanhanaikaisia. Mutta kiitos Jumalalle, kun on Jumalan kirkkaus, niin on jotakin sellaista, jota me voimme vain odotella, kaivata totisesti. Mä luen täältä Sakarjan kirjasta. Otetaan Sakarjan kirjasta sellainen kohta, joka koskee tätä aikaa ja tätä kokousta, missä me olemme yhteen tulleet. Kokousilmoitus löytyy näistä jakeista. Tämä on tämä tuttu paikka Sakarjan kirjan 6. luvusta, jakeet 6 ja 8. Ne, joiden edessä on mustat hevoset, lähtivät pohjoisen maahan ja valkeat lähtivät niiden jäljessä. Sitten hän huusi minut ja sanoi minulle näin, katso ne, jotka lähtivät pohjoisen maahan, saattavat minun henkeni lepäämään pohjoisessa maassa. Kun ajatellaan näitä asioita ja mitä kätkeytyy tähän sanomaan näissä jakeissa. Koen voimakkaasti, että nyt on kysymyksessä jakeet ja asia, joka koskee seurakunta-aikaa vielä, silloin kun seurakunta on maan päällä. Ja nyt kun on niin vähän jäljellä enää seurakunta-aikaa, niin nyt nämä ovat toteutumassa totisesti. Mustat vaunut ovat olleet meidän maassamme jo hetken aikaa. Ne antikristilliset lait, Raamattua vastaan sotivat lait, jotka on julkituotu, ne ovat mustan hevosen ja mustien vaunujen aiheuttamat asiat. Ja nyt kun ajatellaan tällaista asiaa ja mä olen kuullut monien kauhistelevan sitä, että mihin tämä maa menee, jos tällainen jatkuu. Mutta kiitos Jumalalle siitä, että tässä sanotaan kuitenkin, että valkeat lähtivät niiden jäljessä ja saivat Herran hengen lepäämään siinä pohjoisessa maassa, johon ne tulivat. Nyt olemme tulleet sellaiseen aikaan, nyt valkoiset vaunut ovat tavoittaneet, ne ovat tulleet tämän verran jäljessä tähän pohjoiseen maahan, jossa me olemme eläneet tänä päivänä ja elämme koko ajan. Ja silloin kun Herran henki lepää valkoisten vaunujen yllä, niin hallinta on kuitenkin siellä valkoisissa vaunuissa, ylistys Jumalalle. Tässä on monissa asioissa tulee esille tänä iltana se asia, miten hallinta on kuitenkin Jumalalla. Hallinta on niille, jotka evankeliumia julistavat, Jumalan tahtoa toteuttavat omassa elämässään. Niin hallinta pysyy siellä. Helppoa ei ole missään tapauksessa.
Meille on sanottu uskoville, että monen ahdistuksen kautta meidän tulee mennä Jumalan valtakuntaan. Ahdistus seuraa ahdistusta, mutta voitto on varma, kun Jeesus on meidän kanssamme. Hänen henkensä lepää hänen kansansa yllä. Niin voi turvallisesti valkoisten vaunujen seurassa matkaa tehdä totisesti. Syvääntö käänti jossain vaiheessa tämän asian, kun Herrahenki lepää pohjoisessa maassa, saavat niin, että viha lepää. Ja molemmat ovat ihan oikein. Ei siinä ole käännösvirheestä kysymys ollenkaan. Koska tässä on juuri mustat vaunut ja valkeat vaunut. Valkoisten vaunujen yllä lepää Herran henki ja voiton henki, koska Herra, se voittaa aina minkä puolella Herra on. Ja mustat vaunut tekevät työtä rinnalla koko ajan kuitenkin. Ja siellä on viha lepää mustien vaunujen yllä. On tällainen taistelu käynnissä tänä päivänä ja on tulevaisuudessa. Mä koen tällä tavalla, että ylösottoon asti, siihen asti kun seurakunta nostetaan maan päälle, niin me taistelemme tätä mustia vaunuja vastaan. Kiitos Jumalalle. Tästä kun puhutaan ilmestyskirja 6. luvussa jakeesta 5 ja 6, niin mustat vaunut tuovat nälän myöskin. Mutta kiitos Jumalalle ei kuitenkaan sanota tuomiota missään tapauksessa, vaan Jumala taivaasta sanoo, ei turmella öljyä eikä viiniä. Varma osoitus siitä. Ilmestyskirjan pohjalta, miten Raamattu lupaa sen, että Herra meidän puolellamme, hän valvoo nämä tilanteet tulevina päivinä, ylistys siitä elävälle Jumalalle. Tätä haluaisin katsella myös sitten tämän venäläisen sotilaan profetian kannalta. Meidän täytyy tällaiset profetiat ottaa huomioon tänä päivänä hyvin voimakkaasti, jotka kerran käyvät toteen. Se, mikä käy toteen, se on Jumalalta tullut sanoma ja sitä voidaan rinnastaa Raamatun kanssa silloin yhteen. Tähän on 1984 tullut Suomeen tämä venäläisen sotilaan profeetia. Mulla on tässä se kirjoitettuna. Mä muutamia kohtia täältä luen ja katsotaan niitä asioita. Ei ole paljon aikaa siihenkään päivään, kun tämä toteutuu. Tämä kuuluu näihin mustiin vaunuihin ja valkeisiin vaunuihin, kaikki tämä asia. Pohjois-Suomen ja Itä-Suomen miehitys tapahtuu. Jos Venäjän miehelle sanotaan seuraavat ajat, sinä saat olla tässä siihen asti, kun sinun veljesi lähtevät Israeliin. Joten ei venäläinen valtaa meidän maatamme ollenkaan lopullisesti. Täällä sanotaan myöhemmin, että pitää leiriä tässä maassa, väliaikaista leiriä, koska on kysymyksessä pohjoisen jäämeren rikkaudet ja niiden hallintaan saanti ja tällainen. Niin sen takia pitää leiriä tässä maassa. Mutta tästä kätkeytyy paljon sellaista sanomaa, että Herran henki on täällä. Ja valkeat vaunut tekevät työtä täällä. Kun viimeksi puhuin, niin puhuin tuon norjalaisen naisen, 90-vuotiaan naisen näystä ja luin sieltä. Ja nyt kun luen tätä venäläisen sotilaan profeetiaa, niin molemmat puhuvat samoista asioista. Miten paljon oli toteutunut siinä. Siitä norjalaisen naisen näystä, mutta nyt on aletaan tulla siihen aikaan, kun yksi asia enää puuttuu, sen norjalaisen naisen näystä. 7 on toteutunut, 1 puuttuu, niin nyt ollaan jo siirtymässä tähän venäläisen sotilaan profeetiaan. Suomessa sinulla on oleva leiri Norjassa lännestä nousevia kuninkaita vastaan, mutta sinä et saa vahingoittaa Suomen kansaa, etkä häpäistä sen pyhiä arvoja. Sinä saat pitää leiriä tässä maassa, mutta sinä et saa turmella öljyä etkä viiniä. Ihan samoja tekstejä kuin Raamatun lehdiltä löytyy. Jumalan sana tulee olemaan voimakas ja vahva Suomessa. Se kutsuu paljon ihmisiä pelastukseen ja tuo esille paljon suuria asioita. Ja sinä Roosin poika, sinä näet sen ja hämmästyt.
Sinun halusi on karata Suomen kimppuun, mutta minä olen paneva esteen, sanoo Herra. Kiitos Jumalalle, hän taistelee meidän puolestamme. Raamatun lehdillä hän taistelee profeetallisen sanoman yhteydessä myöskin samalla tavalla. Me voimme ihan turvallisin mielin elää elämäämme tietäen, että ylkä, joka on tulossa omia omansa hakemaan, hän valvoo nämä tilanteet. Sinä Venäjän sotilas, minä olen nostanut sinut ruoskaksi juopuneelle ihmiskunnalle. Minun sanallani sinut nostettiin voimaan ja valtaan ja taistelemaan, mutta minun sanallani sinut myös kaadetaan, sanoo Herra. Me tiedämme, mikä on venäläisen sotilaan kohtalo. Sinne Israelin vuorille se tuhoutuu, niin kuin Raamattu meille kertoo. Jumalan sanalla se siellä tuhotaan. Ja totisesti ihmiskunta on juovuksissa tänä päivänä. Sillä tavalla juovuksissa, että ei enää ymmärrä teologit tänä päivän Jumalan sanaa. Muutama harva enää ymmärtää, mitä Raamattuun on kirjoitettu. Vaan kaikkia vastaan hyökätään, mistä Raamattu meille niin ihanasti puhuu. Sitten täällä sanotaan, ruokatavarat tulevat nousemaan arvaamattomiin hintoihin teidän maassanne. Koiniksmitta nisuja tulee maksamaan denaarin ja 3 koiniksia ohria denaarin, mutta öljyä ja viiniä ei turmella. Öljy on Jumalan sana pyhässä hengessä ja viini on iloa pyhässä hengessä. Teille jää vain yksi paikka, mihin te voitte paeta, kun ahdistuksen päivän tulevat, sanoo Jumala, ja se paikka on Jumalan sana. Kiitos Jumalalle, me olemme tähän päivään asti pitäneet kiinni Jumalan sanasta. Hän on taistellut meidän puolestamme ja me voimme turvallisin mielin jatkaa matkaa. Sitten sanotaan tällä myös. Tämä sanoma on Suomen kansalle, sanoo Herra. Herra, sinun on tehtävä parannus murhistasi, velhouksistasi, salavuoteistasi, varkauksistasi, aborteistasi ja hillittömästä haureudestasi. En minä kysy, haluatteko te tehdä parannuksen, vaan minä sanon, sinun on tehtävä parannus, mutta te ette tee sitä. Mä kiinnitin erikoisesti huomiota tuon yhteen sanaan, velhouksistasi. Se on jollain tavalla Suomen niin sanotulle kristikansalle tuo niin kuin epäsopiva sana, mutta se on päivän polttava tosiasia tänä päivänä. Meidän kouluissa me opetetaan tänä päivänä jo velhoutta ja noitia ja kaikkea tällaista lapsille. Näistä on tehtävä parannus, kehotetaan Jumalan sanassa ja hänen profeettansa kautta. Mutta pyhät tulevat loistamaan ahdistuksen keskellä niin kuin lamput, ja yksikään teistä, jotka olette minun omaani, sanoi Jumala, ei joudu hukkaan, sillä minä, Herra, olen sen niin päättänyt. Aina puhutaan tuosta ihanilla sanoilla, pyhät tulevat loistamaan. Se hengen liekki, mikä meillä itse kullakin on, se palaa kirkkaammin noina päivinä meissä itse kussakin. Niin kuin on meidän päivämme, niin on meidän voimamme myöskin oleva, Raamatussanassa sanotaan, ja tämä tulee toteutumaan hyvin voimakkaasti. Hyvinvoinnin, rikkauden ja yltäkylläisyytenne päivinä te kirkkojenne etumaisina olevat teidän tehtävänne tuntuu olevan häväistä minun sanani. Te riitelette perinnäissäännöistä ja opista. Tämähän on aivan kirkkojen etumaisina oleva. Kun keskustelee heidän kanssaan, niin ei se nyt niin tarkkaa ole. Pikkumaisesti tarvitsisi raamatusanaa ottaa. Mutta me emme pystykään tätä raamattua ottamaan oman elämäämme liian tarkasti, ei ollenkaan. Parhaimmassakin vaelluksessamme me olemme heikot ja huonot vaeltajat, jos me hengen avautuin silmin katselemme omaa vaellustamme. Mutta vajaa vaellus ei meitä jätä taivaasta. Ei ollenkaan. Jumala vie meidät voittajana perille, koska hän on kuollut meidän puolestamme ja meidän syntimme on sovitettu. Vieläkö täältä otetaan vielä vähän.
Sinä Jumalan valittu, joka asut Suomen maassa ja olet minun poikani Jeesuksen Kristuksen morsian. Sinä et tule kokemaan ahdistuksen hetkeä niin raskaana kuin kokevat ne, jotka eivät ole minun poikaani tunnustaneet. Totisesti, kun me pysymme sanassa, iankaikkisen evankeliumin piirissä, niin Herra tulee meidät viemään voittajina perille. Näin on kirjoitettu. Ja kun tätä kaikkia ajatellen, niin iloitsen siitä, että Raamattu on kuitenkin kirjoitettu tärkeimmät asiat niin, että me voimme ymmärtää. Kun Jumalan Pyhä Henki avaa sanan, kirkastaa sen meille, niin ne tärkeimmät asiat ymmärrämme. Ei paraskaan Raamatun tuntija ymmärrä Raamattua täydellisesti eikä kokonaan ollenkaan. Jos yksikin ihminen pystyisi tämän kirjan ymmärtämään alusta loppuun, niin minä alkaisin epäillä, onko tämä ollenkaan Jumalan sana enää. Niin vajaa on meidän ihmisten ymmärrys tämän kirjan kohdalla. Mutta kiitos Jumalalle, hän antaa yksinkertaiselle ymmärrystä kuitenkin. Itse haluaisin katsella eräistä asiaa, kun on kysymyksessä mustat vaunut. Siellä tapahtuu monenlaista asiaa, päivän tosiasioita. Siellä on toinen toistensa hienompia kirkkorakennuksia, Jumalan palveluksia, kultaa, hopeaa, loistoa. Ylistetään, palvotaan Jumalaa. Ovat palvelevinaan Jumalaa, mutta ovat pahasti eksyksissä kuitenkin. Tapahtuu lihamielisiä asioita monissa asioissa. Mutta Raamattu sanoo, joka lihan kylmää, se turmeluksen lihasta niittää loppujen lopuksi. Luulevat palvelevansa Jumalaa. Aika tulee vielä, jolloin ne erottavat meidät, jotka riipumme Jumalan sanassa sydänkuokasta. Tänä päivänä on hyvin sellainen vaikea, raskas asia se, että tänä päivänä kaikki eivät ymmärrä vielä lähteä synagogasta pois, mutta heidät erotetaan viimeiset, kun eivät ymmärrä lähteä. Sinä tämän päivän synagoga on kuitenkin, ajankohtainen synagoga on se, joka palvelee paavin johdolla ekumeenista kirkkolaitosta. Ja selvästi on nähtävissä jo ekumeeninen liitto ja paavin astuminen näihin kuvioihin mukaan päivä päivältä voimakkaammin. Kaikilla viidellä mantereella on tätä samalla tavalla kuin meidän maassamme on tätä mustien vaunujen aikaansaannoksia. Minun veljeni asuu Australiassa ja siellä on paljon muita tuttuja minulla. Ja mitä on tietoja ikinä tulee, mistä lähteestä tahansa, sama pimeys. Kerta kaikkiaan uskomaton pimeys laskeutunut myös Australian ylle. Sama on Euroopassa, sama on Amerikassa, koska se on sitä Porttokirkon pimeyttä, tulevan Porttokirkon pimeyttä, niin se myöskin kylvää oman kylvensä kautta koko maapallon. Mutta kiitos Jumalalle, niin on myöskin valkeat vaunut tekemässä työtä koko ajan. Nämä valkeat vaunut, mä koen sen sillä tavalla, kun ajattelen tätä Herrani edessä, että kun puhutaan ja luetaan Raamatusta tuhlaajapojasta, joka syntiretkiltään palaa isän kotiin ja isä näkee pojan tulevan jo kaukaa. Isä lähtee ja juoksee vastaan poikaa. Toivottaa tervetulleeksi kotiin. Nyt me olemme seurakunnan ja ylösoton niin lähellä, että isä on jo lähettänyt valkeat vaunut morsianta vastaan. Kokoamaan sitä viimeistä kylvää. Viimeiset lyhteet kootaan siihen valkoisiin vaunuihin ja kiitos Jumalalle, tämä on alkanut jo tapahtua meidän keskellämme. Ja siellä, missä valkeat vaunut on, siellä on Pyhän Hengen toimintaa. Siellä vaelletaan Jumalan pelossa.
kun Jumalan pelko on muualta jo kadonnut, niin valkoisten vaunujen yllä on Jumalan pelko. Armolahjat toimivat enemmän ja enemmän tästä päivästäkin eteenpäin tulevaisuutta ajatellen. Aina voimatekojen armolahjaa myöten uskon vielä, että meidän kansamme keskellä nähdään näitä asioita. Siellä maailmalla, missä marttyyreiden lukua täytetään, siellä nostetaan katseet ja nähdään Kristus taivaassa, niin kuin vanhan liiton marttyyrit tekivät. Kaikkea tätä tulee tapahtumaan hyvin voimakkaasti. Morsianta valmistetaan ylösottoon näiden valkoisten vaunujen avulla. Ja valkeat vaunut, he ovat Raamattu uskolliset sisaret ja veljet. On sellaisia kirkkokuntia tänä päivänä, pienempiä ja suurempia kirkkokuntia, joissa on vielä Raamattu uskollisia yksilöitä, uskovia. Ja he kuuluvat tähän valkoisten vaunujen joukkoon, kuuluisivat lähteä sieltä pois, ulos heidän keskeltään. Ehkä he tulevat sen tekemään jonain päivänä. Koska valkeat vaunut kulkevat ulkopuolella maailman leirin, pilkkaa ja häväistystä kantaen. Kun ajatellaan sitä kultaa, hopeaa, loistoa, hienoja kirkkoja, mitä rakennetaan ja missä väärä profeetta harjoittelee vihan ajan Jumalan, niin sanottuja Jumalan palveluksia. Ja sitä katsotaan siihen tilanteeseen, mikä on Jumalan kansalla, morsiusseurakunnalla. Kyllä on valtava ero. Ehkä on alueita, missä joudutaan metsissä kokoontumaan. Kun ajatellaan yleismaailmallisesti tätä tilannetta ja asiaa, niin varmasti on maanalaista aluetta, porukkaa, joka joutuu maanalaisesti evankeliumia julistamaan. En tiedä, mikä loppujen lopuksi Suomen kohta tulee olemaan. Aika sen näyttää. Kaikilla näillä mantereilla me kuitenkin taistelemme ja Herra on meidän kanssamme. Kiitos siitä hänelle. Kun tätä avautui oikeastaan nämä valkeat vaunut aivan hiljattain taaksepäin. Mä olin jollain tavalla aivan odottanut näiden valkojen vaunujen tuloa. Nyt on kolme sellaista tilaisuutta takana. Eivät ne ole minun tilaisuuksiani, missä olen ollut puhumassa, vaan olen ollut läsnä ja olen aistinut ja huomannut. Mulle hiljainen ääni sanoi sydämessä, tämä on sitä. Kolme tilaisuutta eri puolella. Voimakkaasti Pyhän Hengen vaikuttama tilaisuus. Kun oikein saa niin kuin ilmasta kosketella Pyhän Hengen väreilyn ja läsnäolon, sitten Herra kuiskaa hiljaa, tämä on sitä. Melkein ensimmäisen kerran, kun sanottiin, tämä on sitä, mä tajusin, tämä on sitä valkoisten vaunujen läsnäoloa. Kiitos Jumalalle. Ja tämä tulee lisääntymään. Ja silloin me olemme sellaisessa ajassa, että meillä on vain yksi vihollinen. Vastustajia kyllä on paljon, mutta yksi vihollinen. Hän on sieluvihollinen, josta Raamattu käyttää hyvin karkeitakin nimiä, tai viitsi niitä sanoja käyttää. Sieluvihollinen on meidän vihollisemme. Vastustajat ovat vastustajia, joiden puolesta me rukoilemme. Kun Päivi Räsästäkin vastustetaan voimakkaasti tänä päivänä, me rukoilemme Päivin puolesta, me rukoilemme vastustajien puolesta, että Herra heidät pelastaisi. Armahtaisi heidän kuolemattomia sielujaan. Kaikkien toisten puolesta rukoillaan ja siunataan, vain sieluvihollista vastustetaan Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Ja Raamattu lupaa, se pakenee siinä tapauksessa. Sitä me tulemme tekemään ja auttakoon Jumala meitä siitä, siinä vahvistakoon hän meitä palvelemaan oikealla tavalla. Ei
yli ampuen tai millään tavalla uhmaten, ei, vaan Jumalan pelossa tietäen, että se hän, joka meidän puolellamme, on voimakkaampi kuin joka meitä vastaan. Evankeliumi on se, joka voittaa. Evankeliumi on Jumalan voima, ja sen tähden on siunattu asia pitää kiinni siitä, mitä kirjoitettu on. Ja tähän sanaan on kirjoitettu: menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. No, meille, jotka olemme tänä iltana tässä salissa, muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta, on tämä Suomi annettu meille kentäksi. On täällä pari kaveria paikalla, jotka tulevat menemään kaukokentille. Jumala heitä siunatkoon. Mutta sama sana: saarnata evankeliumia, sitä, joka on Jumalan voima, eikä riisua siitä mitään. Evankeliumissa pitää ydinsanoma. Mikä on ydinsanoma? Se on juuri se sanoma, joka on poistettu tänä päivänä. Monilla paikkakunnilla kielletään jo tänä päivänä, että ei saa sitä ja sitä puhua eikä esillä pitää. Mutta evankeliumin ydinsanoma on synti. Jumalaton ihminen ilman Jeesusta, hän on jumalaton ja menee kadotukseen. Mutta hänellä on mahdollisuus antaa elämä Jeesukselle, kun ratkaisee sen henkilökohtaisesti. On sanoma helvetistä, josta Jeesus puhui Raamatun lehdillä hyvin paljon. Raamatun ydinsanoma. Sanoma taivaasta. Kaksi päämäärää, taivas tai helvetti. Ne eivät koskaan saa julistuksesta kadota loppuun asti. Sanoma parannuksesta, koska se ainoastaan kääntää kulkumme suunnan. Ei se, että kuinka hyväksi meidän vaelluksemme muuttuisi. Vaikka me olisimme kuinka hyviä ulkonaisesti, fiksuja ja vilmaattisia ja kaiken tekisimme toisten parhaaksi, se ei mitään meitä hyödytä, ellei me uudesti synny ylhäältä parannuksen kautta. Nämä ydinsanomat eivät saa kadota, kun meitä vastustetaan. Ja mitä sitten tapahtuukin, niin nämä ydinsanomat täytyy olla silloin käytössä. Niissä on voima. Jos ei muuta voida, niin kerrotaan: synnin kahleet katkesivat Jeesuksen veren kautta. Jeesuksen veressä on voima. Siihen voimme aina luottaa. Silloin Herra taistelee meidän puolestamme. Ja on siunattu asia tietää, että kun Jeesus lähti yksilö lunastajana tästä ajasta, pilvi vei hänet pois. Siinä oli pilvi, Jumala tehi pilvet vaunuiksi ja haki poikansa kotiin, kun työ oli tehty. Tällaistähän se on. Nyt tämä aika, minkä me vielä vietämme maan päällä, niin olen kokemassa voimakkaasti, tämä on sitä aikaa, lyhyt aika, jolloin morsian koristellaan astumaan hääsaliin. Minä en tiedä, onko suuria herätyksiä tai pieniä herätyksiä, mutta sen tiedän, että yksilöitä tulee uskoon varmasti loppuun asti, koska muuten ei pakanoiden luku, niiden kansojen luku, jotka ovat Israelin kansan ulkopuolelta, niistä pelastuva luku ei täyttyisi koskaan, jos lakkaisi sielut pelastumasta. Joten aina jossain mittakaavassa tulee sieluja pelastumaan, ja sen tähden me työtä myöskin teemme. Ja morsianta koristellaan koko ajan ne mustien vaunujen rinnalla ylösottoa varten. Keskellä taistelun kaikki tämä tapahtuu. Ja kun viimeinen sielu pelastuu, viimeinen sielu on silloin pelastunut, kun salattu luku, jonka Jumala yksin taivaassa tietää, tulee täyteen tuo luku. Silloin pasuuna soi. Silloin se tapahtuu. Ja tapahtuu se, mistä korkeaveisu morsian huudahtaa. Korkeaveisu 6 ja 12. Aavistamattani asetti sieluni minut jaloon kansani vaunuihin. Tulee vaunujen vaihto. Näistä valkoisista vaunuista me saamme siihen Jumalan kansan jaloihin vaunuihin vaihtaa, kun työ on tehty.
näiden valkoisten vaunujen kanssa, niin tulevat jalot vaunut hakemaan meitä. Jalon kansan vaunut, kiitos Jumalalle. Ja kun tätä kaikkea ajattelen, niin on se ihmeellisesti sanottu täällä Raamatussa. Raamatussa sanotaan sillä tavalla, Korkeaveisu 6, mä luen vähän useamman jakeen kuin minkä ulkomuistista mainitsin. Korkeaveisu 6 ja jakeesta 10. Kuka on neito, joka ylenee kuin aamunkoi, kauniina kuin kuu, kirkkaana kuin päivänpaiste, peljättävänä kuin sotajoukot? Ja sitten on 12 jae. Aavistamattani asetti sieluni minut jalon kansani vaunuihin. Eikö tuo puhu taistelusta? Koska on peljättävä kuin sotajoukot. On merkillinen morsiusjoukko. Taistelee peljättävänä kuin sotajoukot. Näin sanotaan Korkeaveisussa. Kauniina kuin kuu. Kuu, hän on kuva seurakunnasta, kirkkaana kuin päivänpaiste, sanoma Kristuksesta, Kristusvalosta, joka loistaa pimeydessä. Kiitos Jumalalle. Ihmeellisissä asioissa olemme tänäkin iltana täällä, kun yhdessä olemme Jumalan kasvojen eteen tulleet. Peljättävänä kuin sotajoukot. Mä luulen, että kun siellä tapahtui Kiinassa se, mitä veli Jyn kertoi, niin sanottu taivaallinen mies, kun hän on vankisellissä, hänen nilkkansa on murskattu lekalla. Lekalla löytyi murskaksi. Ja siellä hän on vankisellissä ja Jumala hänet parantaa silmänräpäyksessä. Hän nousee ylös ja kävelee ovet avautuvat. Vankilan ovet käytävillä, hän kävelee pihalle ja pääportti vankilasta avautuu ja taksi odottaa häntä siellä vankilan ulkopuolella. Kun Kristuksen morsian valkoisten vaunujen taistelujen päivinä jotain tällaista saa kokea, ei välttämättä tuota, ei Jumala oikeastaan kopioi mitään, hänellä on yhtä valtavaa annettavana. Kokemusperäisesti morsiamelleen ihan uusilta alueilta. Mutta kun tällaisia tapahtuu ihmisten silmien edessä, niin kyllä he kokevat sydämessään peljättävänä kuin sotajoukot. Silloin kun näkevät, että todella Jumala taivaasta on tarttunut asioihin. Tilanteet tulevat kääntymään hyvin voimakkaasti monilla elämän eri alueilla ja me saamme, kiitos Jumalalle, olla siinä omalla tavallamme mukana. Ja nyt sanoisin tällä tavalla. Kuninkaasta kerjäläiselle, kaikille ihmisille sanoisin, kun tällainen aika tulee, sitä kun se on alkanut, se menee koko ajan voimistuu eteenpäin. Varo, ette taistele Jumalaa vastaan. Mä päättäisin ilmestyskirjan 19 lukuun, jossa sanotaan tällä tavalla, kun on loppujen lopuksi lopullinen voitto saatu. Ilmestyskirja 19, jakeet 7 ja 8. Iloitkaamme ja riemuitkaamme ja antakaamme kunnia hänelle, sillä karitsan häät ovat tulleet ja hänen vaimonsa on itsensä valmistanut. Ja hänen annettiin pukeutua liinavaatteeseen, hohtavaan ja puhtaaseen. Se liina on pyhien vannuskautus. Siinä ollaan jo Jumalan taivaassa karitsan vaimona. Aamen.